Moi taas! Mietin tässä aika pitkään, että mitähän sitä keksisi puheaiheeksi tälle kertaa. Mä mietin tuossa siis ihan laidasta laitaan kaikkea mahdollista ja päädyin siihen, että vähän omia fiiliksiä siitä, että mitä on tapahtunut viimeisen melkein puolen vuoden aikana. Härrekyy tosi pitkä. Pitkältä ajalta tuntuu se puoli vuotta. Tosiaankin nyt on viikkoja 27 plus 4 tänään, nyt on lauantai ja ensi viikon keskiviikosta lähtien olisi niin kuin viimeinen kolmannes suurin piirtein. 28 plus risat. Se tuntuu hullulta. Tämä aika on toisaalta mennyt tosi hitaasti, mutta todella nopeasti. Varsinkin kun mulla on työkuviotkin muuttunut tässä parin otteeseen tämän puolen vuoden aikana. Ja tuntuu siltä, että ei oikein hittottu mihinkään. Eikä myöskään tähän raskaan olemiseenkaan toisaalta, kun enää 3 kuukautta vähän reilu 3 kuukautta laskettuun aikaan, joka on siis mitä ihmettä, mihin tämä aika on mennyt. Ei pitäisi oikeastaan voi kuin ihmetellä, että mihin se aika on mennyt ja vähän fiilistellä, että siis ihanaa meille syntyy kohti, kun toukka, tai siis lapsi, vauva. Mut hullu ajatella, että kohta on semmonen nyytti tossa sylissä ja se on niinku mun tai meidän, niinku oma, kukaan tästä pois. Onks kellään mun ollut koskaan tällaisia fiiliksiä, koska varmaan vaikuttaa se, kun esikoinen ja hyvin odotettu, toivottu lapsi, niin on vaikea jotenkin ymmärtää sitä, että se on oikeasti sit meidän. Ja sitä pitäisi pystyä huolehtimaan ja syöttää, huolehtia, että sillä on kaikki hyvin, kasvattaa. Seuraavat 50 vuotta menee ainakin siihen, jos ei pidempäänkin. Kova vastuu. En ole koskaan aikaisemmin miettinyt. Tuli yhtäkkiä vaan mieleen. Mutta siitä huolimatta ihanaa. Ja tätä on odotettu ja tätä on haluttu. Ja en malta odottaa, että pääsee tutustumaan tähän heiboon, joka tuolla vatsas potkii. Tälläkin hetkellä. Mulla on alkuraskaudesta ensimmäiset 3-4 kuukautta oli semmoista todella etovaa oloa, pahoinvointia. Kertaakaan oksentanut, jee. Mut kaukana ei ollut moneen otteeseen. Ei jouduin pari päivää, ihan saikullakin oli niin huono olo ja vatsakin oli ihan sekaisin. Ja nyt tulee varmaan vähän liikaa infoa, mut ihan kuralla. Siis aivan järkyttävää. Mä ajattelin aluksi, että mulla joku vatsatauti iskeni silloin. Ja silloin kun plussattiin, niin mähän tein Jannelle semmosen kortin. Hei, mitä näyttäis? Tällaisen kortin. Ja täällä on se mun ensimmäinen kusitikku, minkä mä tekasin. Ja oli tosi vaikee. Oli tosi vaikee pitää se salaisuutena ihan sinne iltapäivään asti, koska mä halusin, että se on yllätys. Ja Jannehan ei mennyt uskoa sitä tietenkään, koska se tuli ihan siis uskista, sanotaanko näin. Mä satuin jolle kotoa, mulla oli just loma alkanut, kesäloma, ja oli ollut vähän semmoista etovaa oloa pari päivää. Mä että ei saakeli, että nyt ei kuulu edes menkkoja, vaikka ne on kuin epäsäännöllis, niin kyllä ne jossain vaiheessa aina tulee. Ja kirto oli aika pitkä ollut siinä vaiheessa, niin mä ajattelin, että no hittosoikoon, tehdään testi, että en ole tehnyt pitkään aikaa, niin silloin tärppäs. Tai silloin plussasi. Ja vähän kun se oli mahtava fiilis. Pitää katsoa, jos mä löydän sen videon, mikä mä tein silloin. Tästä reaktiosta, omasta ensireaktiosta ja Jannen reaktiosta, pitää kysyä lupa. Se ei ole oikein tämmösiä videoihmisiä. Sen takia se ei ole mukaan näissä videoissa. Ja
Näin se oli mahtava fiilis. Siitä etävastalosta huolimatta. Ja sinä päivänä mä itse asiassa valmistuin hierojaksi myös. Ja silloin meillä oli pizzaa koulussa ja voin sanoa, että oli vähän semmonen kiikun kaakuolon välillä. Vähän silleen, että no onko sitä huono olla vai ei. Mutta hyvin pärjäsi, ei kukaan hoksannut mitään. En ainakaan usko, vai hoksasko joku. Ja kaikki meni hyvin onneksi. Kävin seuraavan päivän neuvolassa ja sain neuvola-ajan ja ei kai siinä. Sitten mä aloitin uusissa työpaikassa ja ensimmäinen viikko meni hyvin. Seuraava viikko oli pakko olla saipulla, koska ei vaan pystynyt menemään töihin yksinkertaisesti. Silloin tuli just nämä yökkäilyt ja vatsa sekasi ja kaikkea muuta hauskaa. Sitten oli pakko kertoa töissä. Otti tosi hyvin sen vastaan tämä meidän pomo onneksi, mutta vähän tuli semmoinen lusmuolo itsellä silleen, että no, olet vasta aloittanut täällä ja heti saat saikulla. Mut minkäs teet? Näin se menee, tää on elämä. No sitten pahoinvointi pikkuhiljaa väistyi ja siitä alkoi tullut semmosia epämääräisiä kuplintoja, missä mä puhuinkin tossa edellisen videolla tai seuraava video, en tiedä kummin päin mä laitan. Ja ne olikin niitä potkuja. Se oli maailman villein tunne, ne ensimmäiset potkut, kun hoksasit, mitä ne on. Se on niin kuin pieru väärään suuntaan ja pyrkii sieltä vatsasta ulos. Näin mä sen kuvailisin. Ainakin mulla tuntui siltä. Ja välillä edelleenkin tuntuu semmoset pienemmät liikkeet just siltä, niin kuin, että mikä hemmetti, tai onko toi suolen toimintaa vai onko se sitten niin potku. Kyllä ne yleensä on potkuja siitä huolimatta ollut. Että sitten on taas suolen toimintaa vähän eri tuntunut siitä huolimatta. No sitten mulle tuli assiinivelen kanssa vähän ongelmia. Et meni viikko silleen, että mä en pystynyt kävelemään kunnolla. Töissä kävin kuitenkin ja pärjäsin jotenkuten. Soitin fyssarille, koska kävin neuvolassa sillä tavalla, että se antoi mulle fyssarin numeroa, ja sanoin, että joo, et soita tuohon, että saat sitten jonkunlaista aikaa apua. Soitin siihen, se oli perjantai, ja sai seuraavalle perjantaille sitten ajan. Niin hups, heijakkaan viikonlopun aikaan kaikki oireet hävisi. Ei ollut mitään assiinivelon ongelmaa enää sen jälkeen. No mä kävin kuitenkin siellä fyssarille, mulla on sitten tommonen tukivyö olemassa, että jos nyt sattuu, tulee takaisin. Ei ole sen jälkeen kuulunut koputtaa äkkiä päätä ja puuta ja kaikkea muuta. Nyt tossa muutama päivä sitten tuntui ihan pikkusen vihlas tuolla vasemmassa pakarassa. Ei ole semmonen issiasvaiva, vaan se oli just semmonen S-inivel-tyyppinen enemmän. Mutta sit se meni heti ohi. Et se oli vaan semmonen pieni hetkellinen fiilis. Onneksi. Ja sen jälkeen tosiaankaan ei ole tullut takaisin, ja tästä on vissiin 1,5 kuukautta, 2 kuukautta kohta. Eli se oli niin toisen kolmanneksen ihan siellä alkupuoliskolla. Ja se kesti semmoisen pari viikkoa semmoinen epämääräinen kipu, sitten tuli se viikko, että mä en pystynyt kävelemään kunnolla, ja sitten se taas helpotti. Semmoinen kolmisen viikko vähän reilut ehkä. Tuli ihan ihme setti, ja piti pitkään miettiä, mikä hemmetti tää on, koska mistä mä tiedän. Mistä mä tiedän, mikä ei ollut tällaisia ongelmia aikaisemmin. Mutta sehän liittyy tosiaankin siihen nivelten löystymiseen ja hormonitoimintaan. Elikkä tää ihan täysin normaalia, tai ainakin tavanomaista, jos ei normaalia. No sit mua on pelotettu myös liitoskivuista muuten. Että ne voi olla aivan karseita, ihmiset eivät välttämättä pysty kävelemään. Niin silloin tosiaankin, kun tuli sinä sinivelen kanssa ongelma, että no niin, nyt tää lähti tästä alamäkeen, nyt mä en pysty enää tehdä mitään, en pysty vetämään jumppia, ei sit mitään, mut ei mulla ollut pahoja rehellisesti. Vähän vihloa silleen välillä, tai sille hetkellisesti tuntuu epämukavalta just häpöliitoksen tienoilla, mut mulla on mennyt tosi hyvin onneksi, ja mä oon ollut tosi tyytyväinen siitä, mä oon pystynyt jatkaa jumppia, mähän vedän siis jumppaa 4 päivänä viikossa. Tänäänkin on menossa jumppaan, hence the clothes.
Ja sit mä tanssin vielä sen 1,5 tuntia viikossa ylimääräistä. Plus, nyt kun mä oon vaihtanut taas vaihteeksi työpaikkaa, niin meillä on maanantaisin semmonen 1,5 tuntia uimahallissa. Plus venyttelyt. Sitten on keilaamista kerran viikkoa ja sählyä kerran viikkoa. Tulee ihan kivasti liikuttua. Mut vielä ei ole tuntunut siltä, että olisi liikaa. Ja nyt mä vähän oon ajatellut, että vois pikkuhiljaa vähentää noita jumppia, kun alkaa tuntua, että sisäpyöräilyspino ei oikein sovi ton vatsan kanssa enää. Ja tuntuu vähän semmoinen, että lusmulta, no niin, tehkääpä te, antakaa mennä vaan. Ja sit ite ei tee mitään. Niin vähän semmoinen, että no, pitäisikö se kuitenkin yrittää jotain tehdä. Ja toki yritänkin, mut ei ole onneksi supistellut, ei mitään. Et ihan hyvin voi jatkaa vielä toistaiseksi. Mutta sovi. Ja tietenkin on pikkusen pitänyt vähän muokata noita tunteja. Elikkä vatsalihaksihan mä en pysty enää tekemään. Mä oon tähän mennessä näyttänyt muutaman, antanut, että muut tekee, ettei sen tule sitä hirveätä erkaumaa ainakaan sen takia. Ja nyt sitten joku on sanonut mulle jossain, että kyykätä ei saisi kohta. Mä en ymmärrä miksi, jos kaikki on kondiksessa, jos kaikki on hyvin. Ja se tuntuu ihan hyvältä, koska mä oon tähänkin mennessä kyykännyt koko ajan. Pitää varmaan vähän tutkia sitä vielä enemmän, että mikä siinä on taustalla. Tietenkin eri asia painojen kanssa, tai raskaiden painojen kanssa. Et sitä mä en ole harrastanut missään välissä, koska en kuntosali harrasta, vaan ryhmäliikuntoja. Niin silloin ehkä itse keventäisin fiiliksen mukaan vähän sen, mutta voihan kuntosali käydä ihan loppuraskauteen asti, jos fiilis on hyvä. Se, että kannattaako on eri kysymys, siihen mä en tässä nyt puutu. Ainakaan tällä videolla tai joku toinen video sille. Tähän mennessä on tuntunut tosi oudolta se ajatus, että tuo mun vatsas kasvaa joku. Mut nyt kun noi liikkeet on voimistunut sen verran paljon, niin alkaa tuntua siltä, että oppii vähän tunteekin sitä pikkutoukkaa tuolla. Ja se on hauskaa, että aina kun mä sanon Jannelle, että nyt se potkii, ihan siis jäätävän kokoisia potkuja. Heti kun Janne tulee siihen, laittaa vaikka käden, niin se loppuu. Se loppuu ihan tossa noin vaan ja sit ei kuulu mitään pitkää aikaa. Mä en tiedä se, siis meillähän on viikkoja sen verran paljon, että se on kuullut jo pitkän aikaa ja tunnistaa varmasti mun äänen tietenkin, varmasti Jannen äänen ja varmaan jotain muitakin ääniä tunnistaa. Et en tiedä, johtuuko siitä vai hoksaakseen, että hei nyt joku muukin tulee tänne fiilistelemään, tunnustelemaan. Sama homma videon kanssa, et jos mä yritän videolla ottaa, että nyt se potkii, niin ei. Sitten on tosi pikkusia tosi potkuja just silleen, että no, kun sä potkit niin nätisti äsken, niin eikö vois potkasta silleen isosti? Ja kaikki on sanonut mulle, että kohta sä toivot, että se ei potkisi, ainakaan niin paljon. Katsotaan, voihan se olla totta. Tässä on vielä yksi kolme jäljellä, reilu 3 kuukautta. Mieli voi muuttua. Mun mielestä tällä hetkellä tuntuu ihanalta, kun se potkii ja tietää, että sillä on kaikki hyvin. Ja käytin tuossa lääkärissäkin ja siitä mä yllätyin, että ei tehty sisätutkimusta, vaikka on ensisynnyttäjä. Mutta toisaalta ei mulla haittaa, koska ei mulla ole mitään oireita, miksi tarvitsisi tehdä periaatteessa. Ei ole supisteluja. Ei ole mitään ylimääräistä vuotoa, ei ole verta, ei mitään, eikä ole mitään erikoista muutenkaan tuntunut missään tällä alueella. Niin toisaalta, miksi pitäisi tehdä? Eipä sitä tarvii vissiin. Ja näin mä kysyin lääkäriltä, että niitä, jos ei ole aihetta, niin harvemmin niitä enää nykyään tehdään, kun mielestäni tosi hyvä asia. Sitten me lääkärissä kuunnettiin taas sydämen sykeä, se on sitä 150 luokkaa aina ollut. SF mittaa just siinä käyrillä, 24. Viimeksi oli 22, eli 2 senttiä noussut siitä. Mutta sehän riippuu paljon mittaajasta ja missä asennossa se vauva on siellä. Ja kaikki tämmönenkin vaikuttaa. Ja nyt vaikuttaa siltä, että sillä olisi pää alaspäin, kun se potkee tänne ylävatsaan enemmän. Elikkä jomminkummin puoli, että riippuu ihan miten se on kääntynyt siellä. Mutta niin kuin lääkärikin sanoi, niin se voi vielä kääntyä siellä monta kertaa. Sitä ei tiedä, miten pääsi päätyy, että onko sitten missä asennossa, kun on tullakseen tähän maailmaan. Mutta se on ihan helpottava tietää, että
kaikki on lääkärinkin mielessä kuulostaa normaalilta ja hyvältä. Ja ainoa mistä tuli vähän kommenttien toi painon nousu, mutta toisaalta mulla ei noussut niin hirveästi paino silloin alussa. Nyt oli noussut 600 grammaa viikossa suurin piirtein, että se on aika paljon. Vähän turhan paljon, mutta nyt mä oon jättänyt herkut pois, ei mitään hätää. Toki ensi viikolla on baby shower, niin silloin tuun syömään ihan älyttömästi kaikkea herkkuikin ja sokeria tälleen kertaluontoisesti, mutta sit alkaa taas sinne about joulua asti, että vähennetään vähintäänkin tai ihan pidättäytään nollassa herkkujen kanssa. Pitää katsoa, mitä me sovitaan sit kaveriporukalla. Mitään erikoisia mielitekoja ei ole ollut. Kaikki menee, ruoka menee tosi hyvin tällä hetkellä, mutta tekee mieli kaikkea syödä ja koko ajan syödä. Ja aina jos joku puhuu ruuasta, niin tulee heti semmoinen vatsa alkaa kurnimaan ja hirveä nälkä ja kuola valuu suurin piirtein. Tosi hauskaa ja varmaan tosi hyvän näköistäkin vielä kaiken lisäksi. Mutta sitä mä oon vähän odottanut, jos tulisi joku sellainen outo mieliteko, niin mä oon vähän pettynyt, ei oo tullut. Ehkä tässä on tässä vielä aikaa, että ehkä joku ehtii kehittyä semmoista, mitä on pakko saada, mutta mulla herkuskin on ollut aika helppo pysyä erossa. Välillä tekee toki mieli, mutta ei pahasti, ei paljon. En tiedä, ehkä mä en ole vaan semmoinen mielitekoihminen sitten kuitenkaan. Ees raskaana ollessa. Mielialasta voisi puhua varmaan paljon, mutta mä taitin jättää sen seuraava video, tää alkaa olla pitkä. Niin eipä tässä muuta kuin nähdään ensi kerralla.